Vaarallinen harrastus. Oli kevät ja koulua olisi enää muutama kuukausi. Pojat odottivat jo innolla koulun loppumista ja pian alkavaa leirikoulua. Kaikki Metsälän kolmosluokkalaiset lähtisivät muutaman päivän päästä leirikouluun, joka pidettäisiin Metsälän läheisellä leirikeskuksella. Tiedossa oli siis kaikkea kivaa ja pojat tuskin malttivat odottaa retkeä. Tosin Lauri oli ollut viime päivinä kovin hiljainen, eikä hän ollut ollenkaan oma itsensä. Lauri, onko jokin hätänä? Kysyi Veeti myötätuntoisena. Et näytä kovin innostuneelta siitä retkestä. En olekaan, tuskin edes pääsen sinne. Miten niin et pääsisi? No, jos iskä ja äippä ostaa mun systerille mopon, niin ne ei maksa mun leirikoulumaksua. Pojat eivät olleet uskoa kuulemaansa. Eihän leirikoulu maksanut kuin 10 ja mihin ihmeeseen Laurin isosisko mopoa tarvitsi. Mopothan ovat pojille. Niin, ja kaiken lisäksi ne on vaarallisia. Sitä mäkin ajattelin, mut Linnea saa aina tahtonsa läpi. Kaikessa. Pojat piristivät Lauria. Eihän Linnea voisi aina saada sitä, mitä halusi. Laurin palatessa kotiin hän aavisti, että kotona käytäisiin taas samaa mopokeskustelua. Ja oli kuin olikin oikeassa. Linnea ja Laurin äiti huusivat toisilleen naamat punaisina. Äiti, ihan oikeasti. Kaikilla mun koulun tytöillä on mopo. Minäkin haluan sellaisen. Ei tule kuuloonkaan, ne ovat vaarallisia. Ja sitä paitsi, sinullahan on polkupyörä. Äiti, haluan mopon, en mitään vauvamaista polkupyörää. Samassa Linnaan 13-vuotias pikkusisko, tuli huoneeseen. Äiti, arvaa mitä? No, Robin tulee viikonlopulla tänne. Voi kiltti äiti, pääsenhän katsomaan sitä, please. Tietenkin pääset. Linnea oli todella kateellinen pikkusisarelleen. Tämä kyllä pääsi Robinin keikoille ja sai uusia vaatteita ja koruja, mutta kun Linnea esitti kalleimman haaveensa, vastaus oli ei. Linnea marssi huoneeseensa ovet paukkuen ja Linda taas meni soittamaan kaverilleen, että äiti oli luvannut Lindan pääsevän Robinin keikalle. Viimeinkin Linda näkisi suuren idolinsa. Sunnuntai-aamun sarastaessa Linda oli intoa ja elämää täynnä, sillä tänään teinitähti Robin vierailisi Metsälässä. Linnea taas mökötti huoneessaan ja kiukutteli, kun ei ollut saanut tahtoaan läpi. Moikka kaikki, mä menen pihalle Eljaksen ja muittenkaan. Moikka! Laurin kadottua pihalle alkoivat tämän vanhemmat keskustella Linnean kalleimmasta haaveesta. Veera, pitäisikö meidän ostaa sille tytölle se mopo, kun se niin kovasti sitä haluaa? Niin, mutta entä jos jotain kamalaa tapahtuu? En halua ottaa mitään riskejä. Ei mitään kamalaa voi tapahtua. Aikansa keskusteltuaan asiasta päättivät vanhemmat toteuttaa Linnean haaveen. Eikä aikaakaan, kun pihassa seisoi sininen Suzuki-merkkinen mopo. Linnean sydän oli pakahtua onnesta. Hän kiitteli vanhempia monta kertaa ihanasta lahjasta ja kiiruhti soittamaan kavereilleen uudesta mopostaan. Illalla kun Linda ja Lauri palasivat kotiin, näkivät pihassa nököttävän sinisen mopon. Heidän oli vaikea uskoa, että Linnea oli todella saanut haluamansa taas kerran. Linnea hehkutti iloisena Lindalle ja Laurille uudesta mopostaan, ja Linda ja Lauri taas kertovat omia kuulumisiaan Linnealle. Kellon lähemmillessä 6:00 Veera passitti kaikki iltapuuhiin, sillä huomenna olisi koulupäivä ja kaikkien pitäisi olla taas virkeitä arjen aloitukseen. Yöllä Linnea ei olisi malttanut nukkua. Hän haaveili siitä, miten ihanaa olisi kokeilla uutta tuliterämopoa ja mitä kaikkea koulukamut sanoisivat hänen uudesta mopostaan. Enää Linnea ei voinut vastustaa kiusausta. Hän nousi istumaan ja varoi herättämästä siskoaan, joka uinui sikeästi viereisessä vuoteessa. Kenenkään huomaamatta Linnea katosi pihalle. Hän suunnisti autotalliin, jossa mopo oli, ja pian Linnea kaasutti sinisellä mopollaan yön pimeyteen. Pihavalon syttyessä Lauri säpsähti hereille. Hetkeen hän ei tajunnut, mitä oli tapahtunut. Nähdessään Linnean tyhjän vuoteen, hän tajusi kaiken. Isä ja äiti nukkuivat niin sikeästi, ettei Lauri herättänyt heitä. Hän saisivat vielä sydärin, jos kuulisivat Linnean lähteen yön pimeyteen sillä vaarallisella mopolla. Linda herää, Lauri kuiskasi. Linda hieroi unisena silmiään ja katsoi kelloaan. Sehän oli vasta 2 yöllä.
Miksi ihmeessä herätät minut keskellä yötä? Paras olla hyväkin selitys. Lauri selitti Lindalle kaiken ja pian sisarukset juoksivat yön pimeyteen. Heidän olisi pelastettava sisarensa ennen kuin olisi liian myöhäistä. Samaan aikaan Linnea kaasutti mopollaan ihailleen upeita maisemia. Kaikki näytti niin kauniilta ja erilaiselta yöllä. Silloin tapahtui jotain odottamatonta. Linnea menetti mopon hallinnan ja vauhti kiihtyi entisestään. Linnea katsoi eteensä kauhuissaan ja tajusi olevan väärällä kaistalla. Hän yritti saada moponsa tottelemaan, mutta liian myöhään. Auto ei huomannut Linneaa ja Linnea mopoineen jäi törmäyksen kohteeksi. Auto kaasutti tiehensä jättäen Linnean makaamaan onnettomuuspaikalle. Me ei ikinä ehitä ajoissa, Linda huolestui. Mikset herättänyt äitiä ja isää? Samassa sisarukset näkivät kamalan näyn. Se oli Linnea ja hänen uusi moponsa, joka oli nyt mäsänä. Sisarukset juoksivat Linnean luokse ja huusivat apua. Ei täällä ketään ole. Soita apua ja vähän äkkiä. Linda kaivoi puhelimensa takkinsa taskusta ja näppäili yleisen hätänumeron. Hän yritti pysyä rauhallisena, selittäessään mitä oli tapahtunut ja missä, mutta se oli hieman hankalaa, kun kyseessä oli oma isosisko. Pelastusajoneuvot saapuivat paikalle nopeammin kuin Linda olisi osannut odottaa. 2 miestä astui ulos ja alkoi tutkia tapahtumaa ja Linneaa. Lauri ja Linda halasivat toisiaan kyynelet silmissään. Mitä he kertoisivat äidille ja isälle ja entä Linnea? Tuhannet kysymykset risteilivät heidän mielessään, eivätkä he saaneet rauhaa kauheilta ajatuksilta. Sisarusten halaillessa toisiaan saapuivat äiti ja isä paikalle. He olivat kuulleet tapahtuneesta. Lauri ja Linda juoksivat itkien vanhempiensa luokse, selittäen heille kaiken, mitä tiesivät tapahtuneesta. Isä yritti rauhoitella lapsia, mutta veerasetti miestään äänekkäästi, kun tämä oli ostanut Linnealle sen vaarallisen mopon. Turha tässä on syyllistä etsiä. Se ei auta tätä tilannetta yhtään. Pelastusmiehet veivät Linnean mukanaan. Lauri perheineen palasi kotiin. Nukkumisesta ei enää tullut mitään, joten perhe alkoi valmistautua aamuun ja huolesta sekaisin oleva Veera kyttäsi puhelintaan toivoen, että joku soittaisi ja kertoisi, miten Linnea voi. Aamulla lapsia ei ollenkaan huvittanut mennä kouluun. Surun murtamina he menivät omiin kouluihinsa. Kumpikaan ei pystynyt ajattelemaan muuta kuin Linneaa. Metsälän ala-asteella pojat odottelivat Lauria kouluun ja tämän saapuessa he alkoivat innoissaan kertoa viikonlopustaan. Lauri näytti todella surulliselta ja melkein itki. Pojat tajusivat, ettei hänellä ollut kaikki hyvin ja kysyivätkin, mikä Laurilla oli hätänä. Lauri ei saanut sanaa suustaan. Hän vain tuijotti jonnekin kaukaisuuteen ja puhkesi kyyneliin. Elias halasi ystävänsä ja rauhoitteli tätä. Lopulta Lauri sai kerrottua ystävilleen viimeöiset kauhutapahtumat. Pojat eivät tienneet, mitä heidän olisi pitänyt sanoa tai tehdä. Riku ja Veetikin lohduttelivat Lauria, ja he kaikki 4 toivoivat, että Linnea selviäisi. Kellonsoitto keskeytti poikien jutustelun, ja he kiirehtivät luokkaan. Lauri yritti ryhdistäytyä, mutta siitä ei tahtonut tulla mitään. Hän oli niin huolissaan Linneasta. Luokassa kaikki näkivät Laurin itkeneen ja alkoivat haukkua tälle ja nauroivat tälle. Turvat kiinni, huusi Riku. Älkää olko ilkeitä Laurille. Itsekin käyttäytyisitte ihan samalla tavalla vastaavassa tilanteessa. Hetken luokkakamut eivät tajunneet, mitä Veeti oli sanomallaan tarkoittanut. Oliko se sun sisko, se tyttö? Ilona kysyi. Lauri nyökkäsi. Ja illalla mun pitäisi mennä katsoa sitä, mutta en halua nähdä siskooni siinä kunnossa. Entä jos? Laurin silmät täyttyivät taas kyynelistä. Ja pojat lupasivat tulla Laurin mukaan Linneaa katsomaan. Olen aivan varma, että Linnea selviää. Lauri oli kiitollinen, kun ystävät olivat hänen tukenaan. Ja koulupäivän päätyttyä he kaikki 4 menivät yhtä matkaa katsomaan Linneaa. Siellä Linnea makasi. Laurista oli hirveä nähdä siskonsa tuossa kunnossa. Linnea, olen niin kiltti ja herää. Pojat miettivät monta tuntia Linnean vierellä toivoen, että tämä avaisi silmänsä. Hoitajan saapuessa huoneeseen Lauri alkoi kysellä siskonsa voinnista. Hoitaja kertoi pojille,
että Linnea oli vaipunut syvään koomaan. Ei, Lauri nyyhkytti. Elias ja muut pojat olivat myös huolissaan Linneasta ja ystävästään. Illan tullen pojat saattuivat Laurin kotiovelle. Kotona Lauri painoi suorinta tietä nukkumaan. Linda taas pyöri sängyssään levottomasti, yrittäen saada unen päästä kiinni. Seuraavat päivät olivat surullisia ja raskaista Lindalle ja Laurille. Joka päivä sisarukset istuivat isosiskon vuoteen vieressä toivoen parasta. Eräänä päivänä, kun kaikki alkoivat jo luopua toivosta, ihme tapahtui. Linnea avasi silmänsä. Linnea katseli ympärilleen. Hän muisti hämärästi, kuinka oli joutunut onnettomuuteen ja sen, miten kaikki sitten pimeni. Koko perhe oli Linnean vuoteen ympärillä. Lauri ja Linda olivat helpottuneita. Heistä oli ihanaa, kun Linnea oli hereillä ja pystyi puhumaan jo jotakin. Pian lääkäri saapui huoneeseen tarkistamaan Linnean tilan. Lääkäri tutki Linneaa ja totesi tämän olevan kunnossa. Niinpä perhe lähti kotimatkalle Linneaa mukanaan. Veera oli aikeissa pitää tyttärelleen saarnan Opon vaaroista, mutta ehkäpä nyt ei olisi sopiva hetki siihen. Anteeksi kaikki, lupaan jatkossa olla varovaisempi liikenteessä. Hyvä, sillä jatkossa saat ajaa mopollasi ainoastaan kotipihassa. Pitkästä aikaa Laurin kotona oli ihanan rauhallinen ilta. Koko perhe istui olohuoneessa pelaten lautapelejä ja kuunnellen samalla Robinin biisejä. Ja kuin tyhjästä, Laurin kaverit saavat mukaan hauskanpitoon. Lapset jatkat pelien pelaamista, eikä tyttöjä häirinnyt se, että Laurin kaverit olivat mukana. Laurista ja Lindasta oli ihanaa, kun kotona oli vihdoinkin rauhallinen ilta. Äiti ja isä istuivat terassilla ja yhdestä asiasta he olivat varmoja. Tässä talossa ei tarvitsisi enää ikinä kuunnella mitään mopokeskustelua, sillä Lauri ja Linda olivat päättäneet, etteivät he koskaan halua sellaista vaarallista vimpainta itselleen, sillä he eivät olleet luonteeltaan mitään hurjapäitä, toisin kuin Linnea, joka varmaankin jatkossa osasi jättää hurjastelut, ainakin liikenteessä.